Moi, mä oon Leopardi ja Tirkkis ei nyt halunnut tulla pelaa tätä peliä, mutta tein tämmöstä niinku... Okei, Tirkkis tulee kohta, mä menen tekemään tämmöstä obbyä. Niin mä menen tekemään nyt avokado-obbyä, niin sä voit sit tulla siihen, Tirkkis. Okei, avokado juice obi. Joo, tää mua vähän kiinnostaakin. Okei, täällä siis... Joo, Tirkki siis varmaan piirtää jotain, mutta joo, siis tää on nyt tämmönen niinku obi-haaste tai tämmönen. Please, jos tää nyt menisi hyvin tää. Yes. Eli täällä sulla näkyy tuolla oikeassa lärännossa sun HP, eli sä et kuole heti, jos sä osut johonkin tommoseen, niin... Tää ihan lähellä. Juu. Miksi mä muuten hyppäsin tossa äsken? Tää ei toimi tää kyllä, eli tämä on vörö. Aika paljon on vielä jäljellä. Mä vaan niinku katoin silleen, et en oo niinku lähellekään vielä päässyt, mut aika alussa mä oon silti vieläkin, vaikka ei tullut ihan niin paljon siltä, että mä olisin niin alussa. Varmaan tää mun puhe nyt tällä videolla kuuluu enemmän kuin niillä muilla, koska tässä ei ole silleen mitään varsinaista musiikkia, vai mitä, Tirkkis? Koska mä en edes silleen kuule tätä musaa, kun silleen ihan vähän. Anteeksi, mitä noi seinät tekee tossa, mitä virkaa näillä on. Ne ottaa sulta HP:tä pois, mutta mitä järkeä siinä on, kun et sä kuitenkaan et tyyliin osu niihin. Apua, auta. Joo, melkein tippuin tossa. Tää saattaa olla joillekin vielä vaikeampi kuin mulle, koska tää voi näyttää helpolta, mutta tää ei oo oikeesti helppo. Niin, no mulle tää on silleen aika helppo, koska mä teen näitä obbia aika paljon, niin siksi mä oon silleen näin hyvä, mutta voitte myös kokeilla tätä, kun mä voin sitten... Jos haluu. Niin. Ei siis ole pakko, se on ihan ilmasta. Niin, se on joku... en mä muista sen nimeä enää, joku obbi se on. Sori vaan, mutta mä en muista sen nimeä. Eikä sitä varmaan näe missään täällä. Hei, mä pääsin sen läpi. Ujumpe. Joo, mä siis varmaan tehdään tässä monta eri obbia. Ja minkä mä voisin ottaa? Mä oon tehnyt jo bananan, chocolatein. Ja sitten on black hole drink, eli tää musta täällä näin. Lemonade tea. Otetaanko se? Mut seuraavaksi on varmaan sit se black coffee. Haluan ehkä tehdä black coffeen seuraavaksi. Tää näyttää aika helpolta niinku tästä alusta, mut jos et ette kuule mun ääntä, niin niin sit se on vähän outoa, koska mun mielestä tässä pitäisi ainakin kuulua, koska ei tässä oo sitä musaakaan silleen kun... Juu. Hyi, tää valo. Hyi. Mun näyttö on ihan rasvainen, kun mä oon syönyt äsken jotain meetwurstia. Tekemään pullaa. Joo, Te tiedä, mä tein äsken vähän pullia ja ne oli... Niin semmosia ei oikeita pullia. Mut jotain semmosia niinku leikkipullia, niinku semmoista leipää ja kanelia ja silleen. No, joo. Joo, mua kutittaa kädestä, mä jäin tähän silleen. Mä voin kertoa sitten jossain vaiheessa. Joo, mutta ei ehkä YouTubessa. Mä voin kertoa nytten, Eli tarvitte kanelia ja sokeria. Sekoittakaa ne, että niistä tulee niinku kanelisokeria. Jos edes kuulette Tirkkistä. Ottakaa niinku lasiin vettä, kostuttakaa niitä siellä ja sitten tehkää, puristakaa ne ylimääräiset vedet siitä pois sinne lasiin. Sitten te voi ottaa lusikka ja pistäkää lusikalla sitten leivän päälle ja tada, siinä on hyviä ja tosi helppoja pullia. Tosi helppoja pullia. Joo, siis joinaat sä nyt tähän peliin? Tehdäänkö kohta taas vähän lisää? No ei mä en jaksas, kun mä pääsin taas läpi. Tee muuta. Otetaanko black coffee? Tower of Drinks. Joo, Tower of Drinks on se.
Mennäänpä nyt tänne venaamaan, että tirkkis tulee. Tää jossain vaiheessa laittaa latauksia 52 Siis mä oon tässä venaamassa, mutta kun mä oon yli tehnyt sen. Bloksikola. Mä käyn tsekkaa, mutta en tee. Mä en tykkää tästä. Okei, mut mä näen sut. Sitten, kumpa sä haluat? YouTubeen vai niinku... WhatsApp-kanavaan? Ehkä WhatsAppiin. Okei, mä teen tutoriaalin ihan silleen, että mitä nyt tehdään. Joo, mä menin jo Black Coffee. Koska jos sulla kestää ihan liian kauan. Niin, tää on Black Coffee. Ei mulla kestä niin kauan. Ihan sama mä oon tekemästä, niin tuu sit tänne Black Coffee. Mut joo, tirkkis siis tuli just ja mä nyt makaan tässä silleen hetken. Tuolla alhaalla. Joo, mä näen sut, se on tuolla toi Harpy Melodia 5, jos ei ajattelee, että mikä se on. Ottakaa mut vaikka kaveriksi Roblox. Eli Harpy Melodia 5 ja mä odotan, että sä voit näyttää sun avatarin, niin sitten tiedätte miltä se näyttää. Koska siellä on tosi monta harpymelodia. Niin, koska Taiga 2015 on niin niitä on paljon. Eli siis sen avatar on tällainen. Voitte ottaa kaveriksi, se on oikeesti It's Real Tirkkis. Voitte pysäyttää tämän videon, niin näette mikä se on. Niin, voitte pysäyttää videon, niin te voitte katsoa. Ai, menettääks näissä HP:tä, mutta sä et kuole. Joo, paitsi jos sä menetät sun kaikki HP:t. Okei, sä oot siellä. Miten tästä pääsee? Hyppäät siihen. Sä menetit vähän HP:tä. Mä näin tästä. Siellä oikeassa yläreunassa näkyy sun HP-määrä, jos sä menetät sitä vähän. Oli muotoa. No sä näet sen ite, jos sä osut johonkin semmoseen, mistä lähtee HP:tä, niin sä näet sen silloin. Koska en mäkään näe sitä nyt, koska ei mullakaan näe. Okei, ihan hetken. Sulla on puolet HP:tä. Suunnilleen toi näkyy kentasella. Saaks näihin muihin osua? Joo. Ei. Tää oli vaan niin hassu. Ei! Mut. Mä tippun. Mihin sä tippuit? Kato, mä sain pelastuksen. Okei, mä en näe sua just nyt. Yritin katsoa tonne alas. Speedrunnataan tää. Siis oot sä vielä tässä obissa? Eiku sä oot tuolla. Hän on siellä. Joo, se on ärsyttävää, jos sieltä niinku silleen ihan oikeesti tippuu. Mitä? Pitääks mun siis mennä niinku tästä tälleen sisään? Okei. Mä tipuin siinä yhdessä tosiasiassa. Mä en oikein nyt ymmärrä tätä ideaa. Ei! Mä en ymmärrä tätä ideaa. Tää loppu on aika vaikea. Ihan pikkuseivi. Näin paljon mä oon jo tehnyt tätä obia ja tää on vissiin ihan lopussa. Tää on näin korkee. Niinku silleen guys. Jes, mä pääsin sen läpi. Joo, coffee and... mä voin tulla kattoo sua, kun sä oot siellä. Ja mä voin kuvata jotain meme. No siis missä sä edes oot. Mä en kyllä näe sua, mä tuun tekee tää uudestaan. Okei. Siinä on vielä joku semmonen. Mä oon tässä kohtaa. Mitä tässä pitää? Sun pitää mennä tonne ja silleen, sun pitää vaan yrittää päästä sinne sisään. Joo, just tolleen. Ja sit sun mä menen nytten. En päästy sisään. Eiku, pääsiks mä? Joo, sun pitää mennä sit reiästä sisällä. Mikä tää Barbie on? Mitä? Hyi. Pinkkiä, joo, mä en. Vaikka mä tiesin, että siellä on pinkkiä. Mistä se tapahtuu tälleen? Toxic. Pääsitkö mä tän läpi? Et vielä.
Sun pitää hypätä. Mä teen jotain toxic drinkkiä täällä. Tietoisen nimistä oppia. Ei, tää musiikki! Saanko mä mennä? Kuunnelkaa tätä Mä musiikkia. pääsin tällä. Tää musiikki. Mihin oppii? Kuunnelkaa miten säädetään musaa. Mihin oppii? Toxic drink. Oot sä päässyt ton Rainbow Drink? En mä oo tehnyt sitä, se on hirveän värinen mun mielestä. Onko se semmonen puuropäivä? En mä tiedä. Missä kohtaa sä oot täällä niinku täällä Toxic? Aika alussa mä näen sut, hei. Täällä ylhäällä. Ei kävelee siellä. Kävele. Niin se et kattoo. Sä oot tosi varovainen. Oh no. Eiku ei ollutkaan niin oh no. Äsken Okei, tätä musiikkia nyt vois ehkä vähän hiljaisemmin laittaa, mä en jaksa sitä. mä edes kuullut. Jos mä kuuluu nää äänet. Oot mulla melkein täysin. Aika outoa. Älä nyt ei. Okei, moro. Mä näen sut. Missä mun pitää nyt mennä? Sä kysyit missä mun pitää nyt mennä, kun miten tai jotain. Okei, mä nyt vähän katon, että miten sä selviät. Eiku et tippunutkaan. Nyt tipuin. Mä tipuin nää... Seivasit sä sun. Joo. Ja Eli nyt sulle mä tuli se. tipuin ihan loppuun. Mä en jaksa tehdä tätä. Tää on niin tyhmä ovi. Tee sit joku muu ovi, mikä näyttää niinku silleen, tai kokeile jotain. Meow drink! Mikä? Meow drink. Tää on meow drink. Meow. Joo. Ai miau. Niin. Oh my god. Miau. Täällä on Drink. kisuja, katsotaan sieltä. Hei, mäkin haluan tulla tonne. Mut mun pitää ensin tehdä tää, koska mä ihan kohta pääsen tän läpi. Koffe. Eikö se toxic? Joo, toxic drinkin pääsen ihan kohta läpi. Apua. Tää on nyt tahua. Oh no, guys. Guys, look at this. Guys. Kuolit. En. Siis, mitä mun pitää tehdä? Kuuluuko sinua vai tapahtuu? Okei, mä pääsin sen läpi. Katsottiin se toi kissua. Ai, miau drink. Joo. Mä en Miten näe. sepä toi on? Hei, oota, mä löysin sen. Kato miten. Miau drink. Kato miten se on. Joo, tää on siis... Okei, tää on pinkki, okei. Tai tämmönen vaaleanpunainen. Mä en äänitä. Okei, tirkkisäännöt. Mä katsoin, että tää oli pakpantolonen, mutta se oli kissa. Mä katsoin sitä nopeasti vilkaisulla, niin mä katsoin väärin. Miau. Mä ajattelen tuolla, että miten sulla sujuu se. Mun mielestä mun ääni kuulostaa näillä videoilla tosi oudolta. Mun ässä suhahti. Mun mielestä on kawaii. Obi. Onneksi sä löysit tän. Se oli näin lähellä, kun olisi äsken tippua. No se oli ihan... Eiku ei mitään ollutkaan lähellä. Paljon Missä mulla sä on oot? haaveita. Hei, mä kohta ohitan sut varmaan. Ai, sit pitää No vaan en nyt kävellä. ehkä. Joku tippuu. Ei pitäisi nauraa, jos joku tippuu. Joo, mutta se Ei näyttää aika periaatteessa. tyhmältä. Okei, me ollaan nyt samassa vaiheessa. Mä menetin HP:tä vahingossa. Joo, vähän vaan. Mähän sanoin, että mä ohitan sut. Jälleen. Kauaa. No niin, koska me ollaan Voit sä suunnilleen mennä samassa aina vaiheessa. sitten mua? Ja sekin mua. Koska... Apua. Okei. Näeks mä vaan, että tää Joo, se heiluu. Mä en edes huomannut silloin, kun mä menin sen, että se heiluu. Mä en edes tiennyt. Sitten vasta kun mä näin. Mä vihaan Tower of Hellia. Niin mäkin, vaikka mä en ois silleen kokeillut sitä. Sano, että se pääsi mukaan sinne ihan ylös just. Hei, me tehtiin tää. Mä venaan sua.
Nyt säkin oot päässyt edes yhden opin läpi. Mä oon päässyt jo 2. No joo. Barbie. Noob drink. Täällä mä kokeilen. Hyi. Onko se hirveä? No, siellä on niitä noobeja näitä just. Tää on silleen hyi. Miksi ei näitä noobeja pysty niinku ite tekemään siinä pelissä? Mä en oo ainakaan ite. Mitä? Me kiivetään noobeja pitkin. Okei, näiden nimi on niinku noob. Niin. Mä oon joskus halunnut tehdä tommosen. Ei. Sä voit vaan kävellä siitä silleen. Pelot. Niin. Mä jäin venoon. Noob. Guys. Guys. Miten vaikea? Miten helppo? Miten lähellä? No niin, mäkin menisin tippua äsken. Tää on kiva kuvata sua sen niinku silloin. Oh no. Ei. Kato mikä pelastuu. Ai! Tipuit sä ihan alas. Joo, mä säikähin niin paljon Tipuit sä oikeesti. ihan alas. Joo, mä tipuin ihan alas. Sulla ei tullut mitään pelastusta. No ei. Se on niin harvinaista, että se tulee. Niin, et se näyttää tosi tyhmältä, kun mun pitää mennä tää uusiksi. Kattojat ei varmaan jaksa katsoa. Please, älkää lähtekö vielä katsomassa tätä videoa. Jos te Niin, jos te katsotte tätä. ai tipuit sä tässä kohtaa? Oota. Oota, mä oon ihan just siinä. Miten sä oot jo tossa kohtaa? En mä tiedä. Miten se on niin nopea? Jotenkin. Niin muuten mä oon ihan sairaan nopea. Mä oon vaan jotenkin nopea. Toi Sam ei uskalla tulla. Mä pääsin ekalla. Et Sam tule tänne. Älä tönimaa. Tirkis, mä pääsin ekalla ton jutun. Niinku, tai Tää siis pallot tokalla. siis heiluu. Ei vit. Eikä voi. Oh no! Me vessin Sam ekana. Ja minä. Ei! Ah! Auta! Pelottavaa. Ah! Oh my Mua pelottaa god. nää Sori, mutta toi näytti tosi Hei, kato, sä seivasit. Se ei tippunut ihan alas. Ei tosta pitkä matka. On ihan sika. Sä pelastuit. Mä venaan. Noi pallot on niin pelottavia. Okei, millainen, ei kun siis Tirkis. Osasit sä tehdä? Okei, oota, mä ehkä menen mun puhelimella tän ensin ja sit lopetan tän videon, koska tätä ei voi laittaa pauselle. Niin se on aika rip. Tehdäänkö me sit jatko-osa tästä? Mä rupean kohta tekemään niitä pullia. Älkää kysykö niistä pullista vieläkään, jos et Oh my god! Mä lennän ilmassa. Jos te kelaatte silleen, että te kelaatte ne, Wow. ne pullakohat pois, niin sanon vielä, teen kohta pullia. No Niin että, joo. Mitä mun pitää tehdä? se et saa astua noihin missä on tähti. Okei, eli mun pitää mennä tänne. No niin, mä pääsin. Voit sä Moikka!